Heipparallaa! Täällä Sorsapuiston vallankumoukselliset kuntavaalit 17 lähestyy. Poliittinen eläin 393 ehdokkaana. Kyseessähän on vaalit. Ja vaaleissa on varmastikin kyse demokratiasta vai onko. Vaaliohjelmassa, josta sellaiseksi voi kutsua, sanon muun muassa, että lisää suoraa demokratiaa ohi valtuuston ja kaiken päätöksenteon julkisuutta olisi lisättävä. Asiakirjat, julki ja liikesalaisuus. Kuntavaalien kohdalla on tietysti se ongelma, että monet ratkaisut vaatis lainsäädännön muutosta, mutta emme välitä siitä. Kuntavaalit on myös politiikan näyttämö sellaisenaan. Poliittisen eläimen lähtökohta on yksinkertaisuudessaan se, että yhteiskunta olemme me. Eli periaatteessakaan emme tarvitse mitään holhoojia. Kuuluisa porvarifilosofi Immanuel Kant sanoi jossakin, että meidän tulisi vapauttaa itsemme itse aiheuttamastamme alaikäisyydestä, alaikäisyyden tilasta. Lienee niin, että porvarillinen järjestys itsessään tuottaa ja ylläpitää tätä mainittua alaikäisyyttä. Mitä siihen muuta liittyy? Opettajaharha, isäntäharha, systeemiin kätkeytynyt perustava herruutuksen logiikka. Joku on aina alamainen, joku on aina ylämainen. Tällaisia perustavia systeemisiä probleemeja. Edustuksellisuus, joka on tässä myös varsinainen ongelma. Edustuksellisuudella on selvästikin taipumus synnyttää ja ruokkia erilaista intressipolitiikkaa, klikkipolitiikkaa, sitä kuuluisaa politikointia sulle, mulle, kaverille ja kaverille taas, kaveri jätetään. Edustuksellisuus kytkeytyy varmastikin suuresti median valtaan. Media sellaisenaan valikoi otsikot ja aiheet, jotka ovat tärkeitä, joihin on reagoitava. Media luo kuvia oikeista asioista ja oikeista vaihtoehdoista, mutta itse systeemiä systeeminä ei kyseenalaista missään, ei varsinkaan mediassa. Nämä siis demokratian ja edustuksellisuuden keskeisinä ongelmina. Ja tietysti media kaikissa mainituissa mielissä palvelee mitä suurimmassa määrin pääoman etuja, sitä pientä kaveriklikkiä siellä. Mutta valtaahan voisi hajauttaa näin kuntavaalikontekstiin, jos siirrytään. Asukasyhdistykset liittyy maanrakennukseen, kaavoitukseen, kenellä on valta päättää niistä asioista. Jotain mielekästä voisi löytyä sellaisesta ajatuksesta, että juuri ne, ketä päätökset eniten koskee, ovat myös oikeutettuja niistä eniten päättämään. Edustuksen ja demokratian kysymyksiin jäätiin ja niissä taas mennään. Eli demokratian kokemusta tai kokemuksellisuutta tulisi edistää. Ihmisille olisi hyvä saada tuntu siitä, että he tosiasiassa voi vaikuttaa. Luultavasti tämä voisi myös rauhoittaa ihmisiä, että heillä on käsitys siitä, että elämä on ainakin jossain rajatusmäärin omissa käsissä. Ja se voisi kenties synnyttää sellaista vastuuta vahvasti, tietysti lainausmerkeissä, en puhu nyt porvarillisesta tai taloudenpidon vastuusta, mutta jotakin tosiasiallista vastuusta kanssaihmisistä ja muista olijoista. Kun nyt näyttää siltä vahvasti, että se vaikuttamattomuuden tuntu helposti tässä järjestyksessä kanavoituu oikeistopopulismille. Eli semmoinen apatia ja mahdollisuuksien karkaaminen käsistä, jota oikeistopopulismi helposti käyttää tunnetun seurauksin hyväkseen, niin jotta itse demokratian tuntua voitaisiin lisätä, niin se voisi olla oiva lääke myös nousevan oikeiston taltuttamiseksi. Eli siis lyhyesti vasemmiston pitäisi kyetä kaikkinensa haastamaan itse koko systeemi. Mainittu edustuksellisuus ja näennäisdemokratia. Paikallistason päätöksentekoa ja mekanismeja
tulee siis kaikin tavoin kehittää, koska pienet yksiköt tunnetusti on paljon parempia. Ihmiset tunnistaa ja tunnustaa ja ymmärtää niin kuin omat vaikutusmahdollisuudet paremmin. Tämmöiset suuret systeemit, Euroopan unioni, Yhdysvallat, on tietysti räikeitä esimerkkejä siitä toimimattomuudesta. Eli kaiken kaikkiaan kysymys on siitä, että koska yhteiskunta olemme me, niin vasemmiston olisi syytä kyetä problematisoimaan koko edustuksellisuus, mihin me tarvitsemme valtaa pitäviä. Sen koko ongelmakenttä on varmaan liiankin tuttu. Ja tässä, vaikka onkin kyseessä kuntavaalit, näkisin, että vasemmistolla olisi paikka puuttua peliin tiukemmalla otteella. Demokratiasta ja edustuksesta päästään tietysti pääoma, porvari ja vapaus tyyppisiin kysymyksiin. Vaaliohjelmassa lukee, että yhteisen omaisuuden yksityistäminen on lopetettava ja pääomaverot, niin kauan kuin pääoma jyllää, pääomaverot on myös maksettava kuntaan. Tämäkin on tietysti kohta, joka vaatii lainsäädännön muutoksen, mutta emme välitä siitä. Globaali kapitalismi kaikkinensa on lähestulkoon kaikkien yhteiskunnallisten ongelmien takana. Finanssikriisit, sodat, vallitseva pakolaiskriisi ja niin edelleen. Vasemmiston tulisi kyetä näyttämään selvemmin nämä yhteydet ja sillä tavalla, että ihmiset saa tunnun, että tämä on ihan käsitettävää. Vasemmisto on jollain tapaa menettänyt vähän otettaan, osittain siitä syystä, että identiteettipolitiikka on tullut siihen keskiöön sinänsä. Voidaan ajatella, että identiteettipolitiikan nousussa on hyviäkin puolia, vähemmistöjen nostot ja nämä, mutta siinä on myös omat ongelmansa, että sitten jäädään niin kuin enemmän pirstaloituneeksi ja fragmentoituneeksi ja itse systeemin, tässä tapauksessa pääomavetoisen taloussysteemin haastaminen on jäänyt vähän lapsipuolen asemaan. Omistamisen kultti, sen kyseenalaistaminen tulisi olla vasemmistolla ihan keskeistä. Vanha antiikin heppu Aristoteles kreikkalaisen käsitteen uusia kautta tuli liittäneeksi omistamisen ajatuksen koko olevuuteen. Ja tässä mielessä probleema on siis aika syvä, meidän ajattelun rakenteita leikkaava. Tämmöiset suuret rakenteet, joista aikaisemminkin oli puhe, Euroopan unioni ja muu näyttää tänä päivänä olevan hyvin yksiselitteisesti vain pääoman palveluksessa, jolloin mistään kansojen tai kansalaisten yhteenliittymästä, niin kuin sitä on markkinoitu, ei oikein voida puhua. Kunnissa tässä tapauksessa olisi helppo aloittaa paikallisdemokratian kokeilut, esimerkiksi osuustoimintaa, osuuskuntia ja sitten tämmöinen käsite kuin osallisuustalous voisi olla yksi lähtökohta. Taustalla vaikuttaa yhteiskuntafilosofi Michel Albertin ja taloustieteilijä Robin Hahnel. Pääpointti siellä on osallistuva demokratia ja ekologiseen kestävyyteen perustuva talousjärjestelmä. Pointtina on lähinnä, että palkitaan vaivannäöstä ja työn raskauden perusteella sekä tuotannon ja kulutuksen ohjaaminen osallistuvaan päätöksentekoprosessiin, jossa talouden päätösvalta jakautuu päätösten vaikutusten mukaisesti ihmisten kesken. Tässä mielessä tietysti olisi myös vasemmiston syytä palata vanhaan, hyvä paluu vanhaan, että selkeästi tuotaisiin ilmi, että pääoma nykymallissaan on se niin sanottu loinen, eikä esimerkiksi työttömät tai muut tuillaan eläjät tai mitä pejoratiivisia ilmauksia valtaa pitävät siitä käyttävätkään.